Michael Campbell, Mike Langin tämän ottelun tuomareina. Ja Suomihan aloittaa tämän ottelun Heleniuksen ketjulla ja vastassa on Alex Newhookin ketju. Eli ei Kanadallakaan ole se ykkösketju tässä ensimmäisessä aloituksessa. Kirby Dach loukkaantui jo harjoitusottelussa Venäjää vastaan. Ensimmäinen Kanadan kunnon paikka. Veto lähtee Conor McMichaelilta ja tämän Piiroinen selvittää tyylillä. Tärkeä koppi Piiroiselle. Simon Taival menettää kuitenkin kiekon ja Kanada tulee nyt kolmella. Nyt on pahan näköinen paikka. McMichael jää siihen täysin vapaaksi. Cousins päättää kuitenkin itse täräyttää ja kiekko reppuun. Kaikki lähti vähän Simon Taivalle kiekon menetyksestä ja siinä vähän isolla riskillä yritettiin pitää kiekkoa sisällä ja siitä 3-1 Kanadalle. Vähän vastaava kuin Slovakialle annettiin vastaavia paikkoja ja Kanada kyllä näistä paikoista tekee maalit. Että pitäisi olla vähän huolellisempi tuossa siniviivan päällä. Varmasti pieni breikki, se tekee Suomelle hyvää. Anton Lundell näin siirtää Simon Taival kiekon Leviille ja Levi vangitsee kiekon. Jack Quinn keskellä on mies menossa ja siitä pääsee Jacob Pelletier yrittämään. Pelletier näytti Quinnille, että anna tulla Kanadalle. Ja Perfettin syöttö luukulle, siellä on Krebs ja tästä on tulossa sitten jälleen 2-minuuttinen. McMichael syöttö maalille. Cousins yrittää ja paluukiekko on tulla Krebsille, mutta hän suti ohi. Suomelta hyvä alivoimaisku. Pärssisen tarjoulu. Pyyhti on mukana tässä. Näin tämä kaksikko pelaa kyllä erittäin hyvin tämän alivoimayrityksen. Helpon näköisesti Dylan Holloway. Ja sieltäkin vihelletään jäähy. Vielä Pelletier. Nyt pääsee vapaasti Pelletier ampumaan. Jacob Pelletier 2-0 Kanadalle. Kyllä on nälkäinen Kanada kerta kaikkiaan. Kyllä Suomi nyt yritti lähteä vähän hyvällä syötöllä. Simon Taival yritti ainakin pelata, mutta silti Kanada riisti kiekon ja sai 2 maalipaikkaa tuosta josta jälkimmäisestä. Sitten tuli tää maali. Kanada on päässyt vaihtamaan pakit. Bayram tulee tuoreena ja lakaisee sinne luukulle, josta Krebs ahteri maaliin päin työntää kiekon sisään. Kanadan nelosketju jälleen loistava vaihto ja vaihto kiekolla Suomen hyökkäysalueella ja siellä oli aivan todella pitkä vaihto nyt Suomen nelosella. Krebs, McMichael. Cousins vapaana. Siinä Cousinsilla kiekko Krebs maalin edustalla. Takatolpasta tulee McMichaelin laukaus takaisin hänelle. Ottelun seuraavaa maalia. Sitä se vaatii, jos Leijonat aikoo tässä vielä kamppailla siitä lohkovoitosta ja myöskin siitä, että vastaan tulisi puolivälierissä tsekki. Nikkanen on siellä omalla paikallaan. Nyt on Lambertillä paikka tulittaa, mutta hän syöttää vielä Pärssiselle. Pärssinen Niemelälle. Lambert ja Lambert lataa! Suomi tulee 2 maalin päähän. Todella hyvä YV:tä. Pari loistavaa poikittaissyöttöä, mistä olisi jo voinut tulla maaliin. Hieno laukaus Lambertilta. Byfieldin vauhti ei riitä ja Suomi tulee alivoimalla. Puhakka olisi keskellä. Helenius ampuu päin Leviitä. Oli alivoimamaalin sauma. Tässä kapteeni Cousins, tämän ottelun avausmaalin tekijä ja loistava paikka ampua. McMichael vetää ranteella ja Piiroinen jatkaa hyviä torjuntoja. Cousins pelaa tilanteen loppuun. Kanadan kapteeni lyö tyhjiin. Hän aloitti tämän ottelun maalinteon ja todennäköisesti lopettaakin sen. Se on miehen 6. täysosuma tässä turnauksessa. Hän on maalitilaston ykkönen.